helvetin hyvin. Kiitos. Kyllä me haluaisin katsoa nyt kun kerran ihan kirkolle tultiin. Soitetaan nyt vielä pari. Perkele. Mihin sulla on kiire? Sun koti ei oo täällä. Sanopa Ikku. En maksa tiellä soittaa nyt. Joo. Vähän jänskättää. Tää on epävarma biisi ollut aina jotenkin. Tääkin. Puhuu omasta puolestasi vaan. Herra itsevarmuus. Pakko kertoa, moni on varmaan jo kuullut tämän, me on kertonut tämän kyllä, mutta niin tää biisi syntyi aamulla helvetin varhain. Me oltiin studiossa ja Miitrikaa me herätään vähän aikaisemmin kuin nuo muut veijarit. Me ollaan niin yli 8 aikaa hereillä. Ja mentiin Kuistille, oli semmonen kiva loppukesän keli. Ja sit Mitri otti pari soittua ja sit ajattelin, että hei toi on helvetin hieno kiertuma. Miten se meneekään? D. Meikä soittaa D-duuria, A-mollia, C-tä ja G-tä, niin Joona, mikä kierto toi on? Jokainen, joka vittu on joskus soittanut kitaraa, soittaa just sen kierron. Ja siitä tuli tää kappaleen kertosää. Se kertsi tuli ja sitten vähän aikaa keiteltiin ja sitten se oli koko biisi kasassa. Se oli hieno hetki minun mielestä. Et siinä oli ihan tommonen niinku aamukahvi meininki ja vähän silleen piattelee sitä aamupaskaa sen verran, että saadaan tää biisi kasaan. Ja niin. Katsotaan osataanko me soittaa se nyt. Vielä ne muistuu mieleen. Niin. Sano uudestaan se on. Eikö se ollut niinku David Duuri? Joo. A-mollia. No niin. Aloita siellä. Apua. YKK.
ylpeytensä niellä. Mutta pakko nöyrtyä ja silmät ummistaa. Ja jos joskus kerran vielä näemme siellä Emmauksen tiellä, nyt voisi olla itseni ja sinä minut tunnistaa. Mä en ikinä saa tuota loppuun, kiitos.